Herve. Juomatestissä täällä on M150. Still Energy Drink. Ja tätähän on saatavilla tuolta Asian Food Marketista. Tämä kyllä tuoksuu ikävästi aika pahasti Red Bulliltä. Mutta no, niin kokeillaanpas maistaa. Tässä ei ole oikein hiirihappoja ollenkaan. Ja maku on vähän tommonen omituinen. No, kyllä tätä nyt juoda pystyy, mutta ei tämä mun mielestä hirmu hääppöstä ole. Annethan tälle arvosnaksi 1,5/5. Ei ollut kyllä minun makuun tuo. Noniin, mukavat päivät. Se on morjes.